190 hevosvoimaa. Isä soitti. Isä soitteli joka ilta työhuoneessaan niin Rolling Stonesia. Suunnilleen jotenkin näin se meni. On turha tulla mulle sanoo, tänään meidän pikkakoon. Turha tulla armo anoon. Nyt tärätään, kaikki ylös tuoletaan. Nyt tärätään, lekalla tanssilattiaan. Nyt tärätään, aina hyvän puolella. Nyt on kitara ja mies tulessa. Että pääsis kitaristi enemmän silleen niinku framille, koska yleisö haluaa aina nähdä kitaristin.